tehty se myllyhaaran aikanaan kaivamalla ja tota räjäyttämällä ja nyt vielä ne tota myllyarkut vielä tota räjäytettiin, niin se vielä enempi joka kerran kulla syö lisää sitä ja tekee siitä uudesta tehystä laadusta päämäärin, se on ihan väärä. Niin ja silloin se, tämä tuota, niin Kalakosken puoli niin, niin kuivuu. Niin. Se muu kun siellä miettii mielessään, että antaako ne sitä lupaa, ja se nyt aikanaan kuulla. Sen vuoksi, että sen ollaan vähän aikaa hiljaa tuolla. Onhan meillä siellä kumminkin tämä ajatus, että se on. Se pitää olla suunnitelma ja sitten pitää olla se lupaava, se voi kestää muutaman vuoden ja on sitä uudistu 10 vuotta, mutta kumminkin meidän on tarkoitus, että se pannaan vetämään. Sehän ympäristöhyppyy lupaa sen, että se huolehtii sitä lupaa hommista sitten, kun me saadaan suunnitelmaa. Tämä se rajoittaa hyvin paljon näitä toimintoja. Toinen operaatio, joka meillä alkaa nyt 16. päivä elokuuta, on tuo joen uudelleen niittäminen. Ja siinä me on käynnistetty semmoinen projekti, että kun me tänne ei saatu minkäänlaista tuon TE-keskuksen rahaa, eli sitä jommaa, jota yritettiin, mutta tuohon jokeen meillä on mahdollisuus, niin me ollaan tekemässä tuota niin. Tämä on tehty jo esitys tuon oman semmoisen leikkuuvehkeen hankkimiseksi, jolla me saamme niittää tuota jokia silloin, kun se meille passaa, eikä sitä niitetä silloin, kun se ympäristökeskukselle passaa. Tai milloin se pitää niin. Niin, siis silloin nimenomaan, että saadaan mahdollisimman tehokkaaksi se homma. Ja siinä on nyt, joki ei kuulu tähän, se ei ole niin sanotusti tällä kaavoitetulla alueella, vaan sillä jommalla on mahdollisuuksia rahoittaa. Katsotaan nyt, mitä se tullessansa tuo. Joo, no, ruvetaan se rahaa, että me ei saa hattaa pitkää pystyä rahaa, niin lähdetään meidän maailmalle myyttämään. Niin, sitten tienataan sillä koneella sitten vähän. Siellä on 12 jäsentä, se oli 11 vastaan 1, oli kielteinen päätös. Että ei annettu rahaa. Mutta sitten sähköosuuskunta ymmärti asian ja lupas niiden pömpelistä otetaan tuota virtaa ja se ei maksa mitään. Siinä mielessä sähköosuuskunnalle voi nostaa lakkia, mutta sitten mä katson omaa sähkölaskua ja huomasin, että tuollahan se tulikin maksaa. Onneksi se jatkaa tuon 16 000. Niin justiin. Mutta että siellä se on. Joo, tuon pomppu pitää viedä hyvinkin huoltoon ja pois tuolta kaivosta. Ei saa jäätyä. Ei. Ja keväällä aloitetaan sitten uudella innolla pumppaamaan. Ja miten Ismo, voisitko nää ottaa talaviksi tuo pumpun tuonne sisälle? Ottaa tuo pumpun talaviksi tuohon sisälle. Eikö se ottaa se paru? Se menee sinne, mistä se on hankittu ja ne tekee siihen huollon. Niin, siihen ne siihen hintaan säilyttää. Niin. Ja tuovat takaisin. Joo. Niin, ne huoltaa, vaihtaa öljyä. Se on parempi ratkaisu. Joo, ne huoltaa se siellä. Ja talavella sitten tuossa urheillaan. Hiihdetään ja moottorikerkalla ajellaan. Ja kävellä. Kaikenlaista semmoista harrastetta. Siinäkin on kunta, että ne ei haluaisi pitää sitä katua auki, että se on vähän vapaaehtoisesti. No sitä pidetään auki vapaaehtoisesti, jos ei tuo kunta pidä. Niin kyllä se niin ne käy. Ei vakituisi, mutta kyllä mä uskon, että se pitää alua se samalla. Se on aika kova sen käytös. Onhan se kova. Oppi löytämään sen. Onko Anne täällä? Ei. Onko tilille panokortti? On. Joo, niin tänne.
Pannaan huiskuttamalla tuosta. Mitä? Helvetin kerran viidellä. Pumppumaksu on 30 euroa, jäsenmaksu on 5 euroa. Että kumman haluaa? Huiskuttamalla. Joo, sä ite oot päässyt. Joo, no sitten silloin kun vesipumppumaksu on tuossa 30 euroa, jos haluaa sen. Joo, vaan hyvä, jos se riittää se. Niin. Arvottavien joukko. Niin just. Arvottavien joukko, että milloin maksetaan. Tässä on tämä vankupankki. Tämä on tarpeeko kulutusta? Alas ryhmäkin. Joo. Joo, se on tullut. Tämä on se puisto. Mikä se puhauttaa? Mitä? Pahan näköinen kaiju.